sulle viereskin toi ura. No näkyykö se? On siellä. Mene vähän eteenpäin. 07 ja 13 palat. Ehkä 07 ja 13. Joo. Sitten tänne mulle päin. On tänne tielle. Ja tieltä takaisin päin. Ja sitten tästä jostain niin mulle takas pihaan. Tähän. Tästä näin, joo. Joo, ja sitten mulle päin. Ja menee nyt siitä. Joo. Vittu, ei nähnyt yhtään, että oliko siinä kyltti. Ei varmaan. Sitten mulle päin. Ja vähän sieltä jostain sun puolella tässä. Tässä näin avoimella ja sitten tohon tielle ja tietä sulle päin. No. Se on tietysti, että sulle on vihankuun seisas ääninen kohdasta päin. On tuossa ihan tuo. Joo, siitä suoraan sitten. Näin. Ja sitten menee mulle etuviistoon tästä välistä. Siitä. Pääseekö? Joo. Ja menee menee tuonne pitkälle, joka katsotaan. Eihän siellä näy mitään. Siinä tässä lähempänä. Ei. Ja eihän sieltä pääse mistään kauempaa. Pääse. No, 2.5 ajan vaan eteenpäin. Vähän sulle. No, 2.5. Odota. Suoraan. Tuonne niin talon nurkille ja sitten menee vielä tuolta ja sitten tänne mulle tästä taakse. Tästä. Tosta noin. Missä oli 2.1? Tuolla. Joo, eikä tänne näin tästä. Pääseekö se? Juu, tosta. Ja sitten sulle. Siinä on vaihtopiste. Elikkä 2.1. Joo, ja sitten menee mulle tänne. Ja nyt menee suoraan siitä. Jos nyt eihän siinä näy mitään. Tarkkana. Kierpä vielä taaksepäin. Kerran kattos tossa vähän. Täältäkö sitä on? Joo, ei pääse. Joo, ei pääse sieltä. Sitten mä mietin, että eihän tässä ei se voi tuolta heinikostakaan oikein mennä. Ellei sitten täältä löydy joku takaportti sieltä Tossa oli joku. Entäs siinä? Pitääkö siellä tehdä tuolla? Mene katsomaan siitä vähän sinne päin ajat. Pääseekö siitä? Ei pääse. Joo, ei mitään. Joo, sitten niin taas se 2.1, eikös joo? Mikä 2.5? Ei. Toi on 2.5. Ei, sitä ei oteta nyt. 2.1. Sitten menee niin mennähän niinku tien ylitte siitä tonne toiselle puolelle tietä. Vai vaan siitä. Lähtee niinku vasemmalle sinne taakse. Siitä. Tästä näin mulle. Ja sitten taas heti mulle. Vähän keskemmältä pihan sieltä kautta. Tuolta joo, siitä vaan suoraan ja sitten siitä taas 60. Joo, sitten tänne näin tietä mulle päin. No sitten mulle tästä ylhäältä tänne. Menee suoraan tonne pitkälle. Odotas hetkinen sitten. Joo, taittaa sulle päin. Ei mene kasan taa. Ei sieltä kasan takaa. Tän ison kasan taakse tuonne kauaks. Täältä. Joku ahdas väli. Täältä näin ja sitten kiertää sieltä sun puolelta ja sitten tänne mulle päin. Ei mene täältä kaukana. Ja mulle taittaa sitten tästä näin. Otapas se
Mut se on oma kierros. Joo, mennään tänne suoraan. Ei mitään. Sitten menee tonne kiinni siihen kasahan. Ja taittaa sinne sulle päin. Sieltä se kyltti. 09 vai 16. Ootas. Joo, 16 se on. Joo. Suoraan. Menee tonne taakse 45. Sulle päin taittaa, joo. Sitten vaihtopiste siinä. Sitten menee... Joo, sinne suoraan uudestaan. Nyt se pikkukasan takaa tuolta välistä. Sieltä. Siitä vaan vauhdilla ja sulle päin 28. Odota hetki, mitä vaihtaa kortti. 28. Vittu. Kolmas kortti. Joo, suoraan jatka. Menee sulle ja sitten niin menee niinku tonne noitten taakse mun puolelta. Täältä kauan. Oho, näin. Ja siinä on kyltti. 7-3. Joo. 7-3. Arvo hetki. Joo, 7-3. Joo, sitten tota menee niinku tota nyt sitä se seuraava kyltti. Soidaan, menee ja kääntyy sulle, eli 09, sulle päin. Ei, siitä niin. Ja nyt tonne uudestaan tonne taakse, vauhdilla. Täältä näin sitten menee sulle päin, taitaa siitä. Sieltä takaa. Ei tässä näy mitään. Ei näkynyt. No ja sitten vaihtopiste on siinä jossain. Ja tota menee niinku, joo, nyt menee sitten tota 09 uudestaan, odota hetki, 09. Sitten otetaan sieltä takaa se, mikä siellä oli se 21, kun sulle toi. Aja väärin, no, ihan sama miten päin ajat. Peruta, joo, peruta ja takaisin päin. 28. Ja sitten se toinen kyltti siitä keskeltä. Ostoista. Vittu kaala. Lähtee sulle päin. 16 sulle päin sinne. Sitten tonne johonkin kauaksi. Joo, vielä vaan sinne perälle. Ja sitten täältä. Saa mennä. Joo, mulle taaksepäin. Mä kiertää sieltä vähän sieltä päin. Joo, ei näy mitään mulle päin tästä. Ja sitten sulle päin. Sinne ylöspäin. Ylös. Joo, odotas, menee täältä se on. 4-5. Sitten mulle. Tästä 12. Odota jarrua. Joo. Sitten ootas, mä tarkistan vähän sitten. Juu, siitä alas. Ja sitten menee mulle tästä seura. Tästä näin 30. Joo. Sitten siinä on johonain jatti. Risteyksessä
pihasta, niin mun puolella niin joku pikku lenkki. Tähän näin jo. Tästä ja täällä niin tuonne taakse. Ja mun puolelta joku lenkki ja siinä on yhdet kyltit. 26 ei oo pakko ajan välistä. Ja 50 se oli. Mm. No, sitten sulle. Ja tämän takaa tuota, tästä näin heti. Tää on kauempaa sieltä. Mulle päin. Ei oo tuplakyltit. Tänne näin. Sitten tuolta noin kyltit. 93. Joo. Ja siinä on vaihto. Lähtee niinku mulle. Juu. Sitten kiertää siitä niin se harmaa kasa. 6-8. Odota hetki siinä. Elikkä... Joo. 6-8. Otappa siitä ajat. Ja sitten 4-4. Joo. Siitä eteenpäin. Joo. Sitten menee niin sieltä hallin takaa. Näin.
4 ja sitten tuonne noin. Sitten jarruttelet siellä seuraavalla alueella. Vaihdat kortti. Siitä. Ja katso nyt joka puolelta, eihän tässä näy mitään missään, ei. Ei oo. Joo, sitten tänne mulle päin. Ota sieltä, sieltä kautta, joo. Ja sitten tänne mulle. Mitä? Sitten pääsee täältä, joo, täältä kautta mulle. Ja sitten sulle sinne. Sieltä kauempaa. Elikkä mikä tää, onko täällä, voi vittu, onko? No on. Kymppikö siellä on? Joo. Elikkä nyt me joudutaan tekemään näin, että... Uusikseen. Elikkä mikä tässä nyt on 0-0, odotas hetki. Elikkä 10. Mä käyn kattoo. Joo, tarkista äkkiä vaan. Äkkiä, nopea. Kymppi. Elikkä, joo, elikkä 10. 27 50 93 68 44 24 ja nyt sitten toi 00. Hyvä, näin. Ja sitten tota menee niinku tota nyt missä me ollaan vittu. Tässä on vaihtopiste, joo. Ja sitten lähtee tonne. Sieltä alas. Tonne kasolle. Joo. Se on se viimeinen kyltti täältä. 27. Joo, ja sitten menee tosta katto jommalta kummalta puolelta. Jo sieltä puolelta menee. Tästä näin mulle. 27. Sinne niin etuviistoon sen talon taakse. Ja kiertää sieltä niinku sulle. Ei tolla kellolla nyt ei oo niinku tällä hetkellä sillä ei oo mitään virkaa. Joo, siinä ei oo mitään. Elikkä 2. Siinä olisi niinku mukamas toi. Sitten sulle lähtee siitä. Ei talo. Ja sitten menee niinku tota... Odotas hetkonen nyt. Miten se on? Niinku mitään nyt hahmottu, että miten päin me ollaan. Mennään tuolta noin taakse. Siis tän taakse. Ei joo, niin onkin muuten. Kyllä. Sinne niin. Siitä. Sieltä se menee.
huone taakse. Ja menee siitä jo. Siitä. Sinne kyltille. 3-8. Täältä pitkä kautta ja sitten kääntyy sulle päin. Joo. Ja nyt sitten suoraan. Tänne näin ja sitten tästä ne mulle. Tästä. Ja edelleen mulle päin. Ja sitten siinä oli taas vaihtumista odotpa hetki. Paina sitä. Oi vittu. Saatana. Sitten tota menee joo sinne niin taakse. Ja nyt kaukaa siellä. Kyllä toi saattaakin pitää ihan paikkansa toi. Ei se eikä. Aika lähellä. Katsotaan. Joo, sinne. Siitä. 7-8. No, sulle kiertää sieltä. Sitten tota menee joo tänne mulle päin ja ton isomman rakennuksen jälkeen mulle. Tästä. No sitten menee sulle päin. Ja tonne mulle etuviistoon. 29. Joo, siitä. Sitten sitä laitaa. Odota. Suoraan saa painaa. Ei, meet vaan suoraan. Tuonne kylttiä kohden. Ja sitten kyltin jälkeen heti sulle niin takavino. Joo. 4-5. Okay. Sinne niin anna mennä vaan. Kaasua saatana. Ja vähän täältä mun kautta. Ettei tuu niin tiukkaa käännöstä. No 9-8 siihen. 9-8. Sulle vaan. Sitten odota, anna mennä suoraan vaan siitä. Se on toi 4, oota siinä. Vittu ku. Sitten mulle tänne. Joo. Ja menee vähän jotenkin tämmöstä tonne toiseen laitaan. Täällä kyllä. Joo. Joo, sulle siitä ja... Sitten odotas nyt hetkinen. Kattois vähän tota sieltä jostain vähän. Ei mitään, ei näy mihin, ei anna tänne mennä sitten. Ei täällä saada. Odota rauha. Oi siitä. Tossa on ainakin yhdet. Joo, se menee niinku... Tonko takaa. Ei kun sieltä. Otas nyt hetki. Kiertäisikö se tuonne? Mm-hmm. On tuon sähkötuoli. Tultiin ojan yli, eli sieltä se tulee, sitten se tulee tänne. Ota se siitä sen läpi. Mikä se on? 95. Joo, mulle tänne. Ja sitten menee niinku sieltä jostain. Joo, tänne mulle päin edelleen vähän enemmän. Kuinka enemmän? Sitten joo, ja tänne tielle. 95 tuossa oli. Nyt voit kirjoittaa. Joo, no mennä vaan. Ja sitten... tossa nyt. Eikö vittu, mehän kirjoittiin se väärinpäin tämä juttu. Anna mennä vaan no, suoraan. No se oli oikein. Juu, niin onkin saate. Ei siellä mitään muuta ole. Ja sitten se tulee se 4-5 siitä.